Riitta, sairaanhoitaja. Toimin pohteella kotihoidossa. Hain jalkojenhoitajan ammattitutkintokoulutuksen, koska halusin laajentaa osaamistani. Hei, olen Kaarin. Olen sairaanhoitaja ja työuran olen tehnyt yksityisellä sektorilla. Ja jossakin vaiheessa tuli tämmöinen ajatus, että voisin tehdä elämässäni muutakin kuin sitä sairaanhoitajan työtä. Hain tähän jalkahoitajakoulutukseen ja olen kyllä ollut todella tyytyväinen siihen, että hain ja pääsin tänne opiskelemaan. Tutkinnossa on kolme osaa. Ammattiosaajana toimiminen terveysalalla, jalkojen hoitotyössä toimiminen ja sosiaali- ja terveydenhuollon yrittäjänä toimiminen. Koulutus vahvisti kädentaitojani jalkojen hoidossa ja osaamistani jalkasairauksien ennaltaehkäisemisessä. Opinnot antavat valmiuden toimia jalkojen hoidon asiantuntijana joko omassa kivijalkaliikkeessä, yrittäjänä tehden koti- ja laitoskäyntejä tai yrittäjänä kylpylöissä, hoivakodeissa, sairaaloissa. Valmistumisen jälkeen perustin oman kivijalkayrityksen, jossa toimin nyt sairaanhoitaja jalkahoitajana. Tulevaisuudessa aion toimia yrittäjänä tehden koti- ja laitoskäyntejä. Kaikki on mahdollista.